Moi kaikki ihanat. Hei, ihanaa sunnuntaipäivää. Ajattelin kertoa, että minä katson täydenkuun energioita tuossa tiistaina ja keskiviikkona. Just sinulle, jos sinä haluat täydenkuun tulkinnan, eli täysikuu ja osittainen kuun pimennys on tiistai-keskiviikko aamuyönä kello 5. Joten laita mulle viestiä riikkakaro1@gmail.com tai sitten laita viestiä WhatsAppia numeroon 046 5705223, mikäli haluat tätä täydenkuun ihanan energistä opastusta sinun elämään. Ja katsotaan tässä nyt sunnuntain kunniaksi sitten vielä enkelikortti, että mitä sieltä halutaan sinulle kertoa. Ihan tätä tulin tosiaan kertomaan, että voin tehdä niitä tulkintoja ja ne on tosiaan siihen superalehintaan yli 50% alennusta eli 26 €. Mitä viestiä tähän sunnuntaihin? Mitä viestiä halutaan? Ihana. Jumaluus on sinussa. Jumalainen ikuinen viisaus asuu sinussa, lapseni. Puhdistamalla aikomuksesi ja työskentelemällä, toimimalla jokaisen korkeammaksi parhaaksesi, saavutat jumalallisen minuutesi. Toimit tässäkin tilanteessa, mikä sulla on päällä nytten, rakkaudesta käsin ja huomaat, että mikään muu ei ole tärkeää. Ihana kortti. Ja sitten nousee perheesi menneisyys. Eli perheesi historia on sinulle tärkeä tämän tilanteen kannalta. Tutki lisää perheesi tarinoita ja menneisyyden tapahtumia, koska sieltä löydät vastauksen nykytilanteeseesi. Ja nämä asiat, mitkä toistuu sinun elämässä, johtuu siitä, että menneisyyden käsittelemättömät tapahtumat haluaa tulla ratkaistuksi tässä elämässä. Miten mulla näkyy tuollaista, tulee noista kynsistä tuollaista, wow. Jos jokin tapahtuma tai asia on jäänyt selvittämättä menneessä elämässä, sielut sopivat ennen uutta inkarnaatiotaan, että sama tilanne järjestetään niin pitkään ennen kuin sinä osaat ratkaista sen asian. Vapauta ja puhdista karmasi antamalla kaikelle anteeksi, sekä menneille tapahtumille että nykyhetken tapahtumille. Siten pääset irti toistuvien tapahtumien oravan pyörästä ja saat rauhan. Ja tosiaan voin myös tehdä sulle, mikäli semmoinen enkelitulkinta kiinnostaa. Se on nyt 26 € myös. Eli tosiaan niin kun teen sen enkelikorteilla ja sitten myöskin käytän tarotkortteja ja orakkelikortteja. Eli siinä tulee niin kun kaikkia kortteja oikeastaan ja hyvin niin kuin diippiä sinällään, että mennään ihan sinne niin kuin syvimpään sielun sopukoihin, kun minä teen sitä tulkintaa. Ja siinä sitten kanavoidessa voi tulla myöskin niin kuin menneistä elämistä jotakin. Eli ota yhteyttä minuun, mikäli haluat. Jännä, kun toi kynsi tekee tuollaisen. Ihanaa päivää, mulla on tuolla mukula huutamassa, niin kaikkea hyvää, moikka!